Kiinnitä riistakamera puuhun mukana tulleilla kiinnityslenkeillä. Voit säätää kameran kuvauskulmaa esimerkiksi puun oksalla. Monesti korkealla sijaitseva kamera kuvaa liian ylös, jolloin säätäminen on tärkeää oikean kuva-alan rajaamiseen. Avaa riistakameran kansi ja aseta muistikortti sisään kameraan. Muistikortti voi myös olla tässä vaiheessa valmiiksi kamerassa. Käännistä yksikkövirta painikkeista, jolloin näytölle avautuu kameran asetusvalikko. Ensimmäisessä kohdissa Clock ja Date säädät kameran kellonajan sekä päivämäärän. Kolmas kohta, Photos, näyttää montako kumaa kamera on ottanut. Kohdassa Image voit valita joko yksittäiskuvauksen Still tai videokuvauksen Movie. Seuraavassa kohdassa Delay määritetään kuinka pitkä aika käynnistyksestä kestää ennen kuin kamera on kuvaustilassa. Viimeisessä kohdassa Active määritetään kuvausajankohta. Jos kuvat yöllä, valitse Night ja jos päivällä, Day. Jos kamera on ympärivuorokautisesti kuvaamassa, valitse 24 tuntia. Kun olet asettanut mieleisesi asetukset, voit sulkea kameran. Ennen poistumista käynnistä kamera ja sulje yksikön kansi. Voit halutessasi varmistaa, että kamera jää ottamaan kuvia. Odota kunnes kamera on valmiustilassa ja käy liikkumassa liiketunnistimen edessä. Vihreän valon vilkkuminen ilmaisee, että kamera on ottanut kuvan. Näin voit siis olla varma, että kamera jää kuvaamaan poistuttuasi.